Hyvää iltapäivää kaikille ja tervetuloa tänne Seinäjoen museoiden luentotilaisuuteen. Tämä luento striimataan tuonne verkkoon ja tulee myös tallennuksena meidän YouTube-kanavalle, eli Seinäjoen museoiden YouTube-kanavalle. Sieltä löytyy sitten myös tallennuksena. Ja tässä vielä kevään aikana meillä on vielä yksi luento, 1.6. Lottien käsitöistä, millaisia käsityöohjeita antoi oma järjestölehti. Ja tämän luennon pitää kasvatustieteiden maisteri Tuija Juppo. Hän on myös tekstiilityön opettaja. Ja sitten syksyllä jatketaan 14.9. ensimmäinen luento, ja niitä on vielä 3 sitten syksyllä tähän luentosarjaan kuuluvia luentoja. Mutta tänään meillä on täällä Seija-Leena Nevala, tervetuloa. Ja hän meille kertoo tänään pikkulotista ja sotilaspojista, nuorista isänmaan puolustajista. Ja Seija-Leena on Tampereen yliopistosta valmistunut filosofian tohtori, ja hän on tutkinut sukupuolihistoriaa ja perhehistoriaa sekä suomalaisen yhteiskunnan historiaa 1920- ja 1950-luvuilla. Ja väitöskirjassaan hän on tarkastellut sitten Lotta Svärd-järjestön ja suoliuskuntien sukupuolien ja sukupolvia näkökulmasta näitä järjestöjä. Tämän luennon jälkeen teillä on mahdollisuus kysymyksille. Siinä kohtaa katkaisemme striimauksen ja minä tulen sitten ojentamaan teille mikrofonia, että puhutaan tähän mikrofoniin ne kysymykset sitten, niin kaikki kuulee. Oikein lämpimästi tervetuloa Seija-Leena Nevala ja ole hyvä. Joo, kiitoksia. Kuuluukohan tämä mikki? Ei kuulu. Ei ole. No niin, kuuluuko nyt? Joo, no niin, joo, hyvää iltaa vaan kaikille. Mua iskee ihan rimakauhu, kun teitä on noin paljon. Mutta tosi mahtavaa, että on kaunis, melkein helteinen ilta ja olette täällä paikan päällä näin runsaslukuisina. Eli mä tosiaan olen tätä aihettani käsitellyt aika paljon tuossa takavuosina ja olen kirjoittanut muun muassa tämmöisen kirjan kuin Lottotytöt ja sotilaspojat ja huomasin juuri, että minä olen ihan vanhasta muistista laittanut tuon otsikon, vaikka siinä siis oikeastaan pitäisi olla pikkulotat, mutta samoista tytöistä on joka tapauksessa kyse, että se selviää tässä luennon aikana. Ja mulla on tosiaan aika paljon täällä dioja. Mennään niitä nyt niin kuin suhteellisen reippaaseen tahtiin, koska haluaisin, että tässä jäisi sitten meillä aikaa vähän kysymyksille ja kommenteille ja semmoisillekin tämän luennon jälkeen. Ja mulla on tosiaan siis, mä oon tämmöinen vanhan liiton luennoitsija, eli mulla on todella siis tämmöisiä dioja, missä on tekstiä aika paljon ja on kuvia, mutta mitään tämmöisiä hienoja bling juttuja, ei videoita, ei mitään tällaista niin kuin visuaalisesti kauhean näyttävää, mutta mä luulen, että nämä kuvat, jotka mä oon pääasiallisesti valinnut tuolta Sota-arkiston tietokannasta, joka on tosiaan tuolla netissä ihan vapaasti saatavissa ja käytettävissä, ja on hyvän tavan mukaista mainita tietysti, mistä nämä kuvat on, mutta siellä on todella mahtavaa kuva-aineistoa, että sitä on tässä luennossa käytetty. Ja mä tosiaan käyn nyt aika lailla kronologisesti läpi tämän näiden kahden, en voi sanoa järjestön, koska siis virallisestihan ne eivät ole järjestöjä, paitsi sotilaspojat sitten ihan loppuvaiheessa. Mutta joka tapauksessa niin näiden kahden vähän rinnakkain tässä käsittelen ja sitten vähän ehkä koitan analysoida näiden merkitystä, mutta hyvin pitkälle tämä on siis tämmöinen aika lailla kronologinen historiallinen kuvaus nyt sitten näistä kahdesta nuoriso-osastosta. Mutta katsotaan, miten mä saan tämän systeemin liikkeelle, että aloitellaan. Eli tämä poikatoiminta oli se, joka ensimmäisenä lähti liikkeelle. Ja puhuttiin tämmöisistä oravakomppanioista, joita tosiaan muodostettiin. Mä taidan istua paremmin, katsella vähän täältä. Kuuluuko mun ääni tästä nyt kuinka hyvin? Vai hönginkö mä jo liikaa? Joo, no itse asiassa varmaan tämä pöytämikki on ehkä parempi. Eli tosiaan nämä oravakomppaniat oli semmoiset ensimmäiset niin poikien järjestö tai toimintamuoto, joka heti sitten silloin 18 loppuvuodesta
lähti liikkeelle. Että se oli tosiaan näitä syntyi tänne Etelä-Pohjanmaallekin, mutta sitten erityisesti isoihin kaupunkeihin ja esimerkiksi Tampereellakin oli tätä Orava-komppania-toimintaa. Tämä oli semmoista, ei ollut mitenkään niin kuin kauhean organisoitua eikä järjestettyä, että tämmöistä yhtenäistä toimintaohjelmaa näille ei ollut olemassa. Ja vähän niin kuin sille, että miten oli resursseja milläkin paikkakunnilla, niin sen mukaisesti niin näitä sitten järjestettiin. Mutta ylipäätään se oli semmoista, sanotaan nyt sotilaskoulutusta tai ainakin jotakin sinne päin näille nuorille pojille, jotka olivat tietysti sitten kiinnostunut asiasta. Ja tästä täytyy muistaa, että taustalla oli tosiaan tämä 18 sisällissota, joka oli sitten muokannut tätä suomalaista yhteiskuntaa tiettyyn suuntaan. Ja tämä Orava-komppania-toiminta tosiaan oli niin kuin alkuinnostuksen jälkeen, niin se hiipui sitten kuitenkin aika nopeasti. Että siinä oli tosiaan aika montakin syytä. Että oikeastaan ehkä tärkein oli kuitenkin se, että ei ollut ohjaajia, ei ollut resursseja, ei ollut minkäänlaista yhtenäistä ohjelmaa, minkä perusteella sitä olisi lähdetty kehittämään. Samaten tämmöinen yksipuolinen sotilaallinen koulutus, niin se ei sitten kuitenkaan jaksanut kauhean pitkään poikia innostaa. Että se tosiaan niin kuin vähän kuoli omaan mahdottomuutensa siinä vaiheessa. Mutta ehdottomasti tämmöinen ajatus siitä, että poikatoiminta suojeluskuntien yhteydessä lähtisi liikkeelle, niin se jäi toki sitten elämään joka tapauksessa. No sitten ehkä semmoinen tärkein asia, mä huomaan nyt, että on vähän noin diat tolleen, mutta kyllä sen varmaan näkyy se teksti. Eli urheilu oli semmoinen jonka avulla sitten tätä toimintaa lähdettiin uudemman kerran laittamaan liikkeelle. Ja sitten tämmöinen henkilö kuin Tahko Pihkala, joka on varmaan hyvinkin tuttu täällä Pohjanmaallakin nimenä, niin oli semmoinen tämmöinen alkuunpanija ja innoittaja sitten tälle suojeluskuntien urheilutoiminnalle. No taustallahan oli tietysti se, että Suomi oli nuori kansakunta ja tämmöinen kansallinen nousu urheilun avulla. Siinä aikaan oli näitä urheilusankareita Suomessa enemmänkin, Paavo Nurmet ja muut, jotka tosiaan sitten oli semmoisia kansallisen itsetunnon nostattajia ja esikuvia. Se oli helppo sen urheilun avulla saada sitten poikia innostumaan. Ja tosiaan tätä suojeluskuntien urheilutoimintaa suojeluskunnat urheili, myöskin urheilutoiminta suojeluskunnissa oli aktiivista ja pojat tuli sitten siihen mukaan ja pojille sitten alettiin järjestää omia kisoja ja sitä kautta sitten kesä 25 oli tämmöinen käännekohta, jolloin tosiaan näissä suojeluskunnilla oli tämmöisiä urheiluneuvojia, niin heidän johdollaan sitten tätä lähdettiin edistämään. No sitten 1928 oli semmoinen käännekohta sitten, jolloin ihan virallisesti sitten tämä suojeluskuntapoikien toiminta lähti liikkeelle. Ja se oli tosiaan ikähaitari, oli 12-16-vuotiaita poikia, jotka sai tähän sitten liittyä. En sano järjestöön liittyä, mutta näihin osaston toimintaan lähteen mukaan. Vanhempien suostumus tietysti siihen vaadittiin. Ja se oli sellaista, niin kuin, ei se varsinaista sotilaskoulutusta ollut, mutta kuitenkin tavallaan tällaista maanpuolustusvalmiutta lähdettiin sitten kohottaan tämmöisten erilaisten niin kuin tosiaan tämän urheilun avulla, kasvatuksen avulla ja sitten esimerkiksi pojat leikkivät tämmöisiä maastoleikkejä, jotka oikeastaan nyt voisi sanoa niin kuin poikien sotaleikkejä, mutta ne oli kuitenkin sitten tähän toimintaan kytkeytyneitä ja ohjattuja heidän kohdallaan. No sitten tämmöinen poikaosaston johtaja paikallistasolla oli yleensä tämmöinen täysikäinen
suojeluskuntalainen ja aika usein opettaja. Eli nämä kansankynttilät oli tässä toiminnassa aktiivisesti mukana alusta alkaen. No, toki sitten tietysti tässä oli käynnistysvaikeuksia tässäkin, vaikka tosiaan ne päätökset oli tehty siellä, mutta ohjaajia oli hankala saada, varsinkin paikallisella tasolla, että kuka sitten lähti, koska se oli kuitenkin vapaaehtoista työtä ja opettajillakin oli tietysti kädet täynnä sitä oikeaa työtä ja sitten tämä oli tämmöistä niin kuin lisäjuttua ja harrastusta, mutta toisaalta ne opettajat, koska ne oli näille pojille usein tuttuja ja semmoisia esikuviakin ja ihailtuja, niin se oli helppo, niin kuin opettajat sitten sai mukaansa näitä poikia tähän toimintaan. Ja täällä Etelä-Pohjanmaalla lähti tämä suojeluskuntapoikatoiminta hyvin aktiivisesti sitten heti liikkeelle, samaten sitten pohjoisessa ja Varsinais-Suomessa. Ja jo sitten vuosi siitä, kun tämä toiminta oli päätetty niin kuin virallisesti aloittaa, niin oli lähempänä 10 000 poikaa jo sitten tässä toiminnassa mukana. Eli kyllä se hyvin kysytty oli ja hyvin aktiivisesti lähti liikkeelle. No sitten tyttötyö alkoi sitten vähän myöhemmin. Ja taustalla oli semmoinen ajatus siitä, että ensimmäisen maailmansodan myötähän naiset oli niin kuin tullut aktiivisesti maanpuolustustyöhön mukaan. Suomessakin sisällissodan aikana oli naisia molemmilla puolilla ja tavallaan se naisen rooli oli muuttumassa. Ja pelättiin vähän sitten sitä, että tuleeko niistä, mitä niille naisille ja tytöille käy, että tuleeko niistä kunnollisia äitejä ja hoivaajia ja kasvattajia, ja viekö ne miesten paikan työelämässä ja näin, että tavallaan se tyttöjen, mitä naisten asema muuttui siinä 20-luvulla maailmalla ja Suomessa myöskin aika paljon. Että puhuttiin tällaisista kevytkenkäisistä jats-tytöistä, jotka vaan huvittelee ja hylkää sitten sen perinteisen naisen roolin. No, Lotta Svärd-järjestön ensimmäinen puheenjohtaja oli tämmöinen Greta Kruun, joka on ehkä vähän tuntemattomampi nimi, jos ei nyt ole sitten ihan järjestön historiaan kovasti perehtynyt. Mutta hän oli sillä lailla edellä aikaansa, että hän jo silloin oli niinku sitä mieltä, että tätä tyttötoimintaa pitäisi aloittaa myöskin tässä Lotta Svärd-järjestössä, joka sai alkunsa siis vuonna 1921 noin virallisesti. Mutta hän ei siinä vaiheessa sitten saanut vielä tukea tälle idealleen, että se tuli sitten vähän myöhemmin. Mutta tytöthän kulki sitten äitiensä mukana kuitenkin näissä Lottien kokouksissa 20-luvulla ja heitä tietenkään voitu sitä kauheasti estääkään, että koska nämä oli usein tämmöiset kokoontumiset, oli jotain suojeluskuntien muonituksia tai ompeluseuroja tai muuta, niin tytöt meni äitiensä mukana sinne, niin sitä kautta lähtivät sitten siihen. Ja maaseudullahan tämä tyttötoiminta alkoi aktiivisimmin, koska partiotoiminta, joka oli hyvin merkittävä kilpailija siis sekä pikkulotille että suojeluskuntapojille, ja sitä ei tosiaan maaseudulla juurikaan partiota toiminut, niin se oli semmoinen oma harrastus sitten tytöillekin. Ja paikallistasolla tosiaan oli jo tätä tyttötoimintaa, ja tässä kohtaa mä oon aina kauhean polleina, kun mä saan kertoa tämän, koska minä olin kotoisin Jurvasta, niin Jurvassa ja tiettävästi ihan ensimmäisiä tätä pikkulottatoimintaa alettiin harjoittaa. Tämmöinen Iines Seppälä, joka oli paikallisen leipurin rouva. Hän on tuossa kuvassa tuolla ihan vasemmassa reunassa. Ja tämä oli tämmöinen, kun mä tosiaan olen siis siinä väitöskirjassani tutkinut paljon tätä Jurvan paikallistoimintaa, ja Jurva oli mulla tämmöinen niin kuin case study niin sanotusti siinä työssä, niin tätä Iines Seppälää todella siis
monet, joita silloin ehdin vielä haastatella. Mä olen siis tässä 90-luvun puolellakin sitä jo tehnyt, niin oli silloin vielä sitten elossa ihmisiä, jotka hänet hyvin muisti, niin hänestä oli hyvin tämmöinen lämmin ja mukava muisto monellakin sitten, jotka oli siihen tyttötoimintaan osallistuneet. No sitten jatkamme tuosta. Voitamaan sakkaa näköjään mun otsikkoni, mutta kai te nyt näette sieltä jotenkuten sieltä alta. Joo. Mutta tosiaan Fanni Luukkonen, joka on sitten taas tässä kuvassa tämä oikealla oleva rouvashenkilö, niin, tai neiti hän itse asiassa oli koko ikänsä. Hänestä tuli tosiaan Lotta Svärdin puheenjohtaja vuonna 1929 ja hän oli sitten järjestön johtaja ihan loppuun asti. Lotta-kenraaliksikin häntä kutsuttiin, mutta hän oli tosiaan opettaja ammatiltaan taustaltaan ja oli tosi semmoinen, niin kuin hänelle lapset ja nuoret oli hyvin tärkeä ja läheinen asia. Ja hän oli sitten niin kuin heti kun toimeen ryhtyi, niin vahvasti tätä tyttötyön aloittamista puolusti. Ja siinä vaiheessa tosiaan tätä alettiin muotoilla minkälainen tämä tyttöjen ohjelma sitten olisi. Ja totta kai siinä tietysti taustalla oli se, että haluttiin taata se, että aikuisjärjestöön tulisi niitä jäseniä lisää ja muutenkin tavallaan, että ne tytöt niin kuin kasvaisi siihen Lotta-henkien ja Lotta-aatteeseen ajatuksen ja ihan palveluksen ja puolustamisen niin kuin sitä kautta jo, että se olisi niin kuin heissä sitten jo siinä vaiheessa, kun 17-vuotiaana pääsisivät sitten oikeaan aikuisten järjestöön liittymään. Ja sitten tosiaan toi kansakunnan eheytyminen oli tuolla tausta-ajatuksena, mutta mä puhun siitä kohta vähän lisää. Ja Pikku-Lotta tosiaan 1932 oli sitten se vuosi, jolloin ensimmäisen kerran sitten tämmöinen tyttötyön ohjelma muotoiltiin ja tosiaan annettiin sitten ohjeistusta, että miten tätä tyttöjen toimintaa lähdetään kehittämään. Ja tässä oli ihan sama, että nämä opettajat oli tässä niin kuin se semmoinen primusmoottori, jotka tätä lähti sitten viemään paikallistasollakin eteenpäin. Ja Pikku-Lotille tosiaan tässä kuvassa tosiaan tämä oli hyvin samankaltainen tämä Lotta-puku, joka siis oli myös tytöillä samanlainen kuin aikuisillakin, ja heillä oli semmoinen oma merkki sitten tuossa, mutta mä puhun näistäkin kohta vähän vielä lisää, mutta joka tapauksessa heti niin kuin tavallaan heitä niin kuin otettiin mukaan siihen toimintaan silläkin lailla, että he saivat niin kuin ne ulkoiset tunnusmerkit tähän Lotta-työhön, että he olivat niin kuin mukana sitten kaikin puolin niin kuin ulkoisestikin. No sitten, jos vähän nyt mietitään, että jos nyt vähän vedän tässä yhteen, että miksi nämä järjestöt nyt ylipäätään sitten halusi näitä nuoriso-osastoja. Niin tosiaan tämä oli niinku, yleensä se toiminta siis alkoi sillä aika spontaanisti, niin kuin ajatellaan vaikka niitä Orava-komppanioita tai sitten tosiaan näitä urheilun kautta tulleita poikia tai äitinsä mukana olleita tyttöjä, mutta joka tapauksessa oli hyvin kuitenkin niin kuin siis aikuisten kontrolloimaa ja aikuisten järjestämää ja sille tarvittiin todella se ohjaaja ja vetäjä sille toiminnalle, että se lähti itse tavallaan niin kuin ikään kuin pysyi siinä sellainen ruodussa. Ja 30-luvulla, 20-30-luvulla Euroopassa tämmöinen maanpuolustus kautta, sotilaallinen kautta, miten se nyt voisi ymmärtää missäkin maassa, se oli tietysti vähän erilaista, mutta se oli niin kuin sen ajan muotia myöskin, että Suomi ei ollut todellakaan ainut maa, jossa näitä lapsia ja nuoria tähän maanpuolustustyöhön innostettiin ja otettiin mukaan, että tämä oli tosiaan niin kuin yksi tämmöinen, mitä on usein sanottu, että tämä olisi niin ollut Suomi olisi jotenkin ainutlaatuinen tässä, mutta ei ollut. Kyllä näitä oli tuolla Keski-Euroopassakin monessakin maassa. Ja sitten tosiaan tämä, mikä tuossa aikaisemminkin tuli vähän esille, niin tämä toiminnan jatkuminen nuorison kautta, niin se oli ilman muuta niin kuin se semmoinen
tärkeä asia, jonka takia tätä nuorisotoimintaa ylipäätään oli ja järjestettiin. No, samaan aikaan sitten tietysti nuoressa kansakunnassa niin nuorison sieluista taistelivat eri poliittiset suuntaukset ja niin tässä totta kai tämä, varsinkin tässä alkuvaiheessa, niin tämä oli hyvin niin kuin haluttiin, että tämä on myöskin sellainen vastavoima sitten vasemmiston nuorisojärjestöille, jotka myöskin hyvin aktiivisesti rekrytoi nuoria mukaan toimintaan, eli tämä oli myöskin tosiaan vastapuoli sitten sille tämä suojeluskuntien ja lottien toiminta. No sitten oli myöskin tietysti tämmöinen ajatus, että tätä saataisiin tähän suojeluskuntatoimintaan ja lottotoimintaan perheistä, nuoria ja lapsia perheistä, jotka ei ollut, jotka niin suhtautuivat tähän suojeluskuntatoimintaan hyvinkin negatiivisesti, lähinnä siis tämän 18 vuoden takia, että siis se ajateltiin, että näihin nuorisojärjestöihin olisi helpompi liittyä kuin lottiin tai suojeluskuntiin sitten tämmöisistä vasemmisto- tai työväentaustaisista perheistä. Että tavallaan se kansallinen eheytyminen, joka oli ajatuksissa ja toiveissa, niin sitä ajateltiin, että se etenee niin kuin nuorten kautta, että näillä nuorisojärjestöillä ei ole sitä sodan painolastia siellä taustalla samalla tavalla kuin sitten suojeluskunnalla ja lotilla tietyistä suunnista katsoen oli. Ja sitten tosiaan tämä tämmöinen, palaan tähänkin sitten tässä luennon lopuksi, mitä muutosta tässä tapahtui, mutta nämähän oli tosiaan hyvin tämmöiset niin kuin sukupuolittuneet nämä roolit tytöillä ja pojilla, että tytöt oli kuitenkin, pojat soti ja teki ja toimi, ja sitten taas tytöt oli niin kuin tämmöisessä naisen hoivaavassa roolissa ja avustavassa roolissa tässä työssään, että siinä oli tavallaan hyvin niin kuin se perinteinen sukupuoliroolimalli, mikä siihen aikaan oli. Se näkyy näissä järjestöissä. No sitten päästään 30-luvulle. Anteeksi, mä juon vähän vettä, kun mä pölötän tässä niin kauheita vaan. Pistäkää tosiaan nyt mieleen, jos teille tulee kysymyksiä, niin katsotaan tuossa lopuksi sitten miten osaan niihin vastata. No tämä 30-luku tosiaan, niin sitten se 30-luvun edetessä kiinnostus tosiaan tätä suojeluskuntapoikatoimintaa kohtaan kasvoi ja se sai semmoisia selkeämpiä muotoja. Nämä urheiluohjaajat oli toki niitä, jotka erityisesti poikatyötä hoiti ja varoja tietysti, varallisuuttakin tähän tarvittiin ja sitä nyt ei kauheasti ollut. Se kyllä toki sitten lisääntyi, mutta kuitenkin tavallaan, että se oli semmoista aika paljon niin kuin vapaaehtoistyötä. Mutta tosiaan tämmöinen asennemuutos sitten tapahtui siinä 30-luvun puolivälissä, kun tehtiin tämmöiset liikekannallepanosuunnitelmat ja suojeluskuntien ja lottien merkitys siinä kasvoi, niin myöskin sitten näihin nuorisojärjestöihin haluttiin panostaa. Ja määrärahoja erityisesti tähän urheilupuoleen sitten lisättiin. Ja perustettiin tosiaan erityisesti tämmöisiä vakansseja ihan tänne suojeluskuntiin niin kuin poikatoimintaa varten sille ylemmällekin tasolle. Samaten sitten koulutettiin näitä johtajia. Se tavallaan alkoi muuttua semmoiseksi ammattimaisemmaksi, mutta kuitenkin semmoiseksi organisoidummaksi ja järjestelmällisemmäksi koko ajan sitten 30-luvun kuluessa. Ja tosiaan nämä suojeluskuntapoikien toiminta kiinnosti niin paljon, että se oli enemmän tosiaan siihen liittyi sitten kun aikuisten suojeluskuntiin, niin nimenomaan näihin poikatoimintaan. Tosiaan tässä vaiheessa siis korostan, että ei ollut vielä erillistä järjestöä siinä olemassa, että olivat osa suojeluskuntia.
Ja tosiaan tässä näkyy näitä jäsenmäärien kasvua, eli 30-luvun lopulla siitä oltiin jo lähempänä 32 000 poikaosastojen määrä. Niitä oli joka puolella Suomea, niin kasvoi myöskin hurjasti. Että tässä vaiheessa 30-luvun lopulla tosiaan poikia oli tuon suosituspoikia tämän verran. Ja sitten se, sanotaan nyt viimeiset tämmöiset määrät, mitä saatiin, niin tuosta 44 vuodelta ei valitettavasti ole tilastoja olemassa, mutta 43 loppuvuodesta puhutaan noin 72 000 pojasta, jotka oli sitten tässä toiminnassa jäseninä. Ja tosiaan tämä sodan uhka, kyllä se 30-luvulla vahvistui koko ajan, että se oli tietysti siellä taustalla. No sitten urheilu oli tosiaan ennen kaikkea se, joka silloin jo sitä 28 vuodesta lähtien oli tärkeässä roolissa, ja se vaan sitten 30-luvulle tultaessa kasvoi. Ja nimenomaan ajateltiin, että kun on semmoinen urheilullinen ja vahva ja on mukana siinä tämmöisessä ohjatussa toiminnassa, niin se lisää sitten sitä maanpuolustusvalmiutta nuorilla erityisen paljon. Ja näillä oli tosiaan tosi paljon lajeja, mitä nämä suojeluskuntapojat harjoitti. Että esimerkiksi tosiaan toi mäenlasku, en tiedä oliko Suomessa paljon sitä ennen, harrastettiinko esimerkiksi mäenlaskua tai mäkihyppyä oikeastaan niin ennen sitten, miten suojeluskunnat se teki. Sitten tietysti toi pesäpallo, joka nyt on, niin kuin kaikki tietää, niin semmoinen oikein suojeluskuntalaji ollut lähtökohtaisesti, mutta tosiaan että todella niin kuin laajalla rintamalla tätä urheilua harjoitettiin, ja sitten kilpailutoiminta tietysti oli, joka sitten tietysti aktivoi myöskin. Ja sitten oli tämmöisiä omia suoritusmerkkejä ja tämmöisiä, että jos suoritti sitten jotakin, niin sai sitten näitä merkkejä. No sitten ampumakoulutus oli sitten semmoinen, mitä pidetään, että se oli niinku tämmöinen varsinainen vetonaula sitten kuitenkin pojilla. Että siihen aikaanhan partio oli myöskin aktiivinen ja partiolaisia oli Suomessa paljon. 1910-luvun alusta muistaakseni partiotoiminta alkoi Suomessa olla kanssa aika suosittua, ja se oli koko ajankin niin kuin semmoinen kilpaileva organisaatio suojeluskuntapojille, mutta tämä ampumakoulutus oli se, joka poikia erityisesti houkutti, ja kyllä se siinä 30-40-luvulla niin oli huomattavastikin suositumpi kuin partiotoiminta sitten. Tämä oli tosiaan tämä ampumakoulutus tällaista niin sanotusti valmistavaa koulutusta, eli annettiin tosiaan tietoa ja harjoiteltiin jollain puupyssyillä tai pienoiskivääreilläkin jonkin verran. Mutta kuitenkin tosiaan sitten se varsinainen, jolloin pääsi sitten kokeilemaan oikeastaan ampumista, niin oli sitten tämmöisiä vähän vanhempia suojeluskuntapoikia. Eli tosiaan niin sitten lähempänä ne tosiaan 5-16-vuotiaita kuitenkin pääsääntöisesti. Mutta tosiaan tämän ampumaharjoittelun osuus sitten 30-luvun loppua kohti lisääntyi koko ajan, ja taustallahan oli tosiaan tämä lisääntyvä sodan uhka. Joo, no tyttötyö sitten tosiaan samaan aikaan lähti kovasti aktiivisesti liikkeelle, ja Etelä-Pohjanmaalla oli suosittua myöskin tämä pikkulotta-toiminta. Ja pikkulottiin sai liittyä siis suojeluskuntapoikiin sai liittyä 12-vuotiaana, niin tyttöjen ikäraja oli aluksi 10, sitten se laskettiin 8 vuoteen. Ja vaikka mä oon aika paljon tätä aihetta tutkinut ja penko, niin mä en ole koskaan saanut selville, siitä ei ole missään koskaan ollut, että miksi se oli tytöillä alempi kuin pojilla se ikäraja, että sai liittyä vasta sitten tosiaan pojat 12-vuotiaana ja tytöt. En tiedä, onko siinä ehkä jotakin, että on ajateltu, että tytöt on jotenkin
kypsempiä sitten jo aikaisemmin tai jotakin muuta, mutta en varsinaisesti niin kuin julkikirjoitettua syytä en tähän tiedä. No, joo. Eli tosiaan, mutta tämä tyttötoiminta jatkoi ja sitä tyttötyön johtajaa alettiin kouluttaa tuolla Tuusulan Lotta-opistolla sitten 30-luvulta lähtien, sitten tavallaan niin kuin haluttiin kassilain järjestelmällisemmin ja määrätietoisemmin näitä tyttöjä kouluttaa. Ja sitten tuossa on tämmöisiä tärkeitä tunnusasioita, koska siis tietysti haluttiin sitä statusta tytöilläkin nostaa. Ja nämä Lotillahan oli tämmöiset omat kultaiset sanat, tämmöinen huoneen taulu, jonka Lotat monetkin sitten kehysti ja laittoi seinälle, ja siinä oli tavallaan niin kuin semmoinen tietyllä lailla 10 käskyä Lotta-toimintaan. Niin samalla lailla sitten Pikkulotille tehtiin tämmöiset omat kultaiset sanat, jotka on niin kuin muotoiltu niistä aikuisten sanoista, mutta vähän silleen niin kuin yksinkertaistetummin. Eli mä en tiedä, näettekö te lukea sieltä niitä sieltä? Joo, mutta kuitenkin tosiaan, jos meillä olisi luentosarja tässä aikaa, niin voisin niitä lähteä vähän penkoon lisää, mutta mä joudun nyt nopeasti niitä silleen vaan tästä näyttää. Mutta nämä oli tosiaan niin kuin siis hirveän tärkeitä. Ja sitten toi merkki, joka on tuolla ylhäällä, niin se on se Pikkulottien oma merkki, joka oli sitten siinä, joka sen kauluksen sulkijamerkki. Se on tuommoinen kukkamerkki paremmin, kuin Lotilla oli sitten se oma merkkinsä. Mutta joka toisesta nämä kaikki niin kuin nosti sitten sitä yhteishenkeä ja ajatusta ja sitä, että ollaan tässä myöskin merkittävä tekijä maanpuolustuksessa. No sitten tosiaan tämä käytännön työ paikallisesti oli sitä usein jaettiin sitten, koska 8-vuotiaat kuitenkin aika eri tasolla ja erilaiset asiat kiinnosti kuin sitten 6-17-vuotiaita, eli nämä ikäryhmittäin, jos se oli mahdollista, niin niitä jaettiin sitten jo näissä paikallisessa toiminnassa. Ja tämmöiset työillat, jossa tosiaan sitten oli sekä jotakin tämmöistä, tehtiin vaikka käsitöitä, ja sitten oli myöskin tämä tällainen niin kuin henkinen puoli, kasvatus oli tärkeää, että oli sitten tytöt hän harrasti kaikenlaista, oli laulua ja runonlausuntaa ja näytelmiä, ja ne on aika kivoja ne, joita on näkynyt näissä heidän pöytäkirjoissaan näistä työilloista, niin usein ne on alkanut jollain laululla ja sitten on tehty näitä käsitöitä siellä ja onko joku pieni näytelmä ja runonlausunta ja tämmöistä. Että se on ollut sellainen niin kuin yhdistelmä tämmöistä kasvatusta ja käytännön työtä. Mutta kuitenkin tavallaan se aikuisten lottien toiminta on toki siellä taustalla ollut se, mihin kuitenkin tyttöjä on perehdytetty. Sitten yksi tämmöinen, mikä on ollut aika merkittäväkin asia myöskin tytöille, niin he tosiaan, tämä oli niin kuin varsinkin maaseudulla, ja olen monia joita olen näitä jurvalaisia haastatellut, jotka oli pikkulottotoiminnassa, niin heillä oli kauhean tärkeää tämä liikunta ja urheilu, koska se oli semmoinen keino, tai siis paikka, missä sitten ihan luvan kanssa sai harrastaa liikuntaa, kun se kerran kiinnosti, ja tytöt yhtä lailla tosiaan sitten pelasi pesäpalloa ja hiihti ja voimisteli ja juoksi ja kaikkea tämmöistä, että se oli niinku semmoinen, että maaseudulla ei kuitenkaan ollut niitä harrastusmahdollisuuksia ollenkaan sillä tavalla, ja sitten kuitenkin se oli maataloissa se työ oli se ykkösasia, sitten oli ehkä koulu ja sitten oli tämä jo harrastus, että jos tähän vielä sitten sai mennä mukaan, niin se oli tärkeää. Että tämmöisiä liikuntamerkkejä tosiaan tytöillekin sitten tehtiin omia. No sitten tämä suojeluskuntapoikien toiminta alkoi sitten muuttua viimeistään sitten siinä 30-luvun lopulla ja tämän YH, eli ylimääräisen kertausharjoituksen, joka silloin syksyllä 39 sitten järjestettiin, niin siinä kohtaa poikia alettiin sitten jo käyttää ihan tähän
suojeluskuntatyöhönkin aika vakavastikin. Ja esimerkiksi tuntuu aika hurjalta, että pojat on kuljettanut taloihin näitä liikekannallepano käskykortteja, että on se varmaan ollut niin kuin ei ole varmaan ollut helppo asia monellakaan kerralla, että se ei sitä varmaan kauhean iloisella mielellä ole vastaanotettu, että tuntuu aika hurjaltakin, että nuoria poikia on siihen sitten laitettu siihen tehtävään. No sitten tosiaan tämä aseistaminen alkoi lisääntyä koko ajan ja osittain johtuen siitä, että kun suojeluskuntiin kuitenkin sitten nämä palvelusikäiset aikuiset, niin nehän lähti sitten armeijan palveluksen suurimmaksi osaksi ja suojeluskuntiin jäi sitten näitä ikämiehiä, jotka oli yli-ikäisiä sitten jos ne rintamalle ja sitten tosiaan poikaosastot, että tavallaan se poikien rooli, joka tuli kasvamaan sitten vielä paljon lisää eteenpäin, niin se tässä kohtaa jo ja sitten alkoi korostua. Ja tosiaan näitä aseharjoituksia, vaikka niitä nyt sitten niin kuin vain vanhemmille ja isommille pojille, niin yhä nuoremmille niitä sitten alettiin kuitenkin järjestää tuossa talvisodan kynnyksellä. Samaten pikkulottien toiminta sitten muuttui, toki sillä tavalla ei niin dramaattisesti kuin pojilla, että tosiaan heidän johtajansa kuitenkaan nyt ei sitten vielä joutuneet ihan sotatoimiin, mutta tämmöistä kuitenkin vakavahenkisempää ja tämmöistä työkeskeisempää toimintaa heilläkin sitten oli. Ja tämmöistä niin kuin tätä keräystoimintaa ja tämmöistä avustamista, niin se alkoi tässä YH-aikana ja se jatkui talvisodan aikana ja se jatkui jatkosodan aikana. Että se niin kuin tavallaan tämän YH-aikana jo paljon muuttui näiden nuorten toiminta ja se tosiaan sitä sitten vaan laajennettiin ja jalostettiin siinä, kun sota syttyi ja näin. No sitten talvisodan syttyessä niin se, mitä oli silloin 30-luvun lopulla tehty ja harjoitettu ja mihin oli valmistauduttu, niin se tosiaan sitten jatkui se, kun talvisota oli syttynyt. Eli tosiaan tämä kotijoukkojen toiminta oli tavallaan se, jonka kautta, niin kuin, kotijoukkojen toiminnan kautta suojeluskuntapoikienkin toiminta sitten kanavoitiin ja kanavoitui. Ja poikia tosiaan näitä arvioita siitä, että paljonko heitä on ollut, niin ne liikkuu tosiaan tuollaisessa 11 000–12 000 haarukassa. Ja tätä kotirintamapalvelua oltiin lähetteinä tai sitten tämmöiseen väestön suojeluun heitä käytettiin ja sitten tosiaan autettiin kaatuneiden perheitä ja tätä keräystoimintaa ja tätä oli myöskin heillä paljon ja lähetteinä heitä myöskin käytettiin, paljon oli kaikkea. Ja sitten myöskin tämmöistä vartiotoimintaa, johon mä tuun ihan kohta. Eli ilmavalvonta oli tämmöinen, jota sitten nämä kotijoukot kanavoi ja pojat ja tytöt oli myöskin sitten tässä toki sellaisia isompia ja ei nyt ihan mitään 8-vuotiaita sentään, mutta kuitenkin siis aika paljon, koska lottia ei ollut tähän, vaikka lottia oli koulutettu ilmavalvontaan ja viestitoimintaan, niin silti se koulutuksen määrä, kun sota alkoi, niin näitä oli koulutettu ja lottia oli siis liian vähän, niin sen takia tarvitsi sitten tyttöjä ja poikiakin tähän työhön sitten käyttää. Ja pojat tosiaan esimerkiksi sitten toimii tämmöisenä viestittäjinäkin, että näitä pikkunoita kun piti pimentää ja muuta, niin pojat oli sitten siinä myöskin mukana. Ja sitten tämä ilmatorjunta, joka tulee sitten myöskin poikien osaksi jatkosodan loppupuolella, niin sitä oli jonkin verran jo talvisodan aikana, mutta palataan siihen. Ja
tosiaan sitten tämä vartiointi, kun suojeluskunnat kuitenkin, niiden tehtävä oli huolehtia tästä tämmöisten tärkeiden kohteiden vartioinnista, niin siihen käytettiin poikia. Ja tämä aseistamiskielto, siis alun perin oli voimassa tuossa sodan syttyessä semmoinen, että alle 17-vuotiaita eivät saaneet aseen kanssa olla tekemisissä, siis oikean aseen, niin, mutta kuitenkin sitten sitä jouduttiin, tilanne oli mikä oli, niin sitä jouduttiin sitten kuitenkin välillä rikkomaan, mutta katsottiin sitten, että se on kuitenkin tärkeämpi kuin se, että ei sitten hoideta tätä velvollisuutta ollenkaan. Ja kotirintamallahan oli sodan aikana tämä desanttipelko. Varmaan tiedätte, mikä on desantti. Niin, se oli toki semmoinen, että sen takia sitten, vaikka oltiin kaukana rintamasta ja sotatoimista, niin kuitenkin se pelko sitä, että niitä desantteja sitten sinne tulee sinne väestön keskuuteen, niin sitä tosiaan sitten pelättiin. No sitten tosiaan näitä 6-17-vuotiaitakin jo sitten kelpuutettiin täydennysmieheksi ja asekoulutukseen, vaikka tosiaan poikiavujathan oli kovasti innokkaina menossakin, mutta usein ne nyt sentään sitten tyrmättiin. Mutta tämmöisiä määriä noin 500 on talvisodassa vapaaehtoisesti ilmoittautunut, ja sitten ihan tämmöisiä tosiaan hyvinkin nuoria sinne sitten jollakin tavalla pääsi osallistumaan ja mukaankin, mutta tosiaan tämä oli hyvin siis harvinaista tietysti, että täytyy muistaa, että ei se nyt ollut kovin tavallista, että oli tämän ikäisiä lapsitaistelijoita, ja yleensä nämä oli sitten tosiaan sillä rintamallakin tämmöisiä lähettitehtäviä ja tämän tyylisiä, mutta toki näitä, kun tilanne alkoi olla aika kriittinen siellä talvisodan loppupuolella, niin kyllä sitten jouduttiin kyllä sormien läpi katsoa näitä monia säädöksiä ja periaatteita, mitä oli. Ja tosiaan nämä on tietysti arvioita, mutta siis 30 suojeluskuntapoikaa menehty talvisodan aikana. Ja sitten Pikkulotilla ihan sama juttu. Eli muuttui tämä heidän harrastuksensa, voisi sanoa, tai toimintansa aika lailla, että se oli toki tärkein asia oli se, että he olivat niin kuin aikuisten lottien apuna, ja sitten taas toisaalta vapauttivat näitä lottia, siis tämmöisiä 14-16-vuotiaat, niin tämmöisiä raskaampia ja puolustustaistelun kannalta tärkeämpiinkin tehtäviin, mutta hyvinkin korvaamattomia oli nämä nuoret tytötkin kyllä sitten näinä kriittisinä aikoina. Ja olivat tosiaan todella monessa mukana sitten samankaltaista työtä jonkin verran kuin pojilla, ja sitten tosiaan näitä keittiöapulaisina ja lääkintälottien apuna ja ompelu, ja sitten paljon tämmöisiä kaikki tuntemattomaan sotilaiden paketteja ja tämmöisiä tekivät, että todella niin kuin monipuolista oli tyttöjenkin toiminta jo tässä talvisodan aikana. No sitten talvisota päättyi ja poikien tarpeellisuus kyllä oli sen sodan myötä tullut varsin selväksi, ja sitä kehitettiin edelleen, sitä poikatoimintaa panostettiin siihen ja kehitettiin edelleen näiden sodan kokemusten perusteella. Ja yksi tämmöinen aika merkittävä asia oli tosiaan tämä aseistamisasia, eli tosiaan tämmöinen uusi suojeluskunta-asetus annettiin sitten vuonna 1941, ja koska sitä tosiaan oli jouduttu rikkoon niin paljon sitä aseistamiskieltoa, niin sitten tässä on lainaus tästä asetuspykälästä, ja se toi viimeinen lause,
että älköön heitä varustettako sotilain aseilla, mikäli erikoiset olosuhteet eivät sitä vaadi. Ja erikoiset olosuhteet sitten olivat kyllä ihan olemassa, että tähän voitiin sitten vedota ja salli myöskin sitten sen, että pojat voitiin aseistaa. No sitten myöskin semmoinen tärkeä ja merkittävä muutos tuolla 41 vuonna sitten tapahtui, eli toi tavallaan poikajärjestö perustettiin siinä kohtaa ja uusi nimi oli Sotilaspojat ja sen takia siis tuossa mun otsikossakin on se Sotilaspojat, koska se on kuitenkin semmoinen ehkä tunnetumpi, joka on jäänyt sitten elämään ja tämä 41 vuonna käyttöön otettu nimitys oli sitten tosiaan hyvinkin tämmöinen tarkkaan harkittu, eli toisaalta se, että Suomen armeija oli kuitenkin siinä 41 kesän aikana edennyt voitokkaasti ja tavallaan sotilaat oli sellaisia ihantuja sankareita. Tämä ajankohta oli hyvä. Ja sitten haluttiin myöskin korostaa sitä, että kuinka merkittävää ja tärkeää tämä poikatoiminta näissä sotaponnisteluissa on. Eli sen takia, ja sitten myöskin se, että haluttiin mahdollisimman paljon niin kuin poikia myöskin eri yhteiskuntaluokista, eli edelleen se tietty painolasti, mikä suojeluskunnilla oli, niin sitä haluttiin hälventää. Mutta tosiaan tämä toki kiinteä yhteys suojeluskuntiin silti kyllä hyvinkin säilyi, vaikka tämä nimi muuttui. Mutta tosiaan oli se semmoinen kansallinen eheyttäminenkin tässä taustalla. Ja silloin 41 syksyllä sitä aloitettiin aika merkittäväkin ja näkyvä tämmöinen rekrytointikampanjakin ja nimenomaan tällä sotilaspoikan nimellä sitten haettiin uusia jäseniä järjestöön. No sitten mulla on taas tuommoinen vähän sakkaa. Niin toi suojeluskuntien toimintahan ymmärrettävästi lamaantui, kun miehet lähti rintamalle, eli ne, jotka oli suojeluskuntatoimintaa johtaneet tai olleet siinä aktiivisesti mukana, niin heillä nyt oli sitten siellä rintamalla ei ollut mahdollisuutta tietenkään tähän osallistua, joten tämä poikatoiminta nousi sitten erityisesti tällaiseksi suojeluskuntatyön merkittävimmäksi osa-alueeksi kyllä sitten selkeästi sodan aikana. Ja tosiaan toi, niin kuin sanoinkin jo, toi jäsenmäärä, niin se nousi tosiaan yli 70 000. Et siinä vaiheessa, kun nämä järjestöt on lakkautettu, niin silloin ei ole edes mitään jäsenmääriä pystytty, tai ei ole laskettu, että se on jäänyt sitten vähän arvioiden varaan, mutta tämä 43 vuosi joka tapauksessa ihan selkeä asia. Ja niin näitä tosiaan näitä poikia oli varattu jo erilaisiin, näitä isompia poikia nimenomaan erilaisiin tehtäviin tosiaan sitten tämän kotirintaman, hyvin pitkälle kotirintaman toimiin. Aluksi tosiaan heitä oli ihan sitten näissä tämmöisissä hyvinkin sotilaallisluonteisissa tehtävissä, mutta sitten tosiaan nämä nuorimmat pääsi sitten kotiutettiin ja tämä kotirintaman toiminta oli se heidän pääasiallinen tehtävänsä. Mutta hyvin tosiaan samantyylisesti kuin talvisodassakin toki näitä yksittäisiä poikia oli rintamallakin, mutta tosiaan niin kuin tämä kotijoukkojen toiminta, jota suojeluskunnat hyvin pitkälti johtivat, niin pojat oli siinä nimenomaan myös isommat pojat sitten mukana. No sitten Neuvostoliitto aloitti tämmöiset voimakkaat ilmapommitukset, niin kuin esimerkiksi Helsinkiin sitten 1944.
siinä kevättalvella, niin tilanne alkoi olla aika kriittinen ja sitten näitä puolustajia kotirintamallekin tarvittiin entistä enemmän, niin Mannerheim tosiaan sitten suostui tähän, että nämä vanhemmat pojat pääsi näihin ilmatorjuntatehtäviin sitten osallistumaan. Eli siinä taas sitten suojeluskunta-asetusta muutettiin niin, että tässä ei niin sitten minkään tämmöisiin laittomuuksiin ryhdytty. Ja tosiaan tämä mahdollisti tosiaan sitten tämän alaikäisten värväyksen tähän ilmatorjuntatoimintaan. Ja tuommoinen vajaa 1700 poikaa oli ainakin mukana näissä isommissa kaupungeissa nimenomaan sitten aina tuonne sodan loppuun saakka. Eli tässä oli tämmöinen tilanne. No sitten tytöt tosiaan samalla tavalla kun pojatkin niin oli osoittanut sen tarpeellisuutensa talvisodan aikana ja tätä tyttöjen työvoimaa haluttiin sitten ilman muuta myöskin edelleen käyttää ja jalostaa ja parantaa heidänkin niin kuin tämmöistä valmiutta tähän. Ja tyttötyöntekijöitäkin sitten monetkin sitten lähti lottakomennukselle ja näin, että näitä tyttötoiminta vähän sitten tyttöjen toimintakin saattoi häiriintyä aina välillä. Ja sen takia just sitten näitä isompia tyttöjä alettiin kouluttaa ihan tähän tyttötyön johtajiksi, että se auttoi sitten siinä tilanteessa. Ja tämä nimitys oli myöskin semmoinen, joka muuttui sitten niin kuin virallisesti, mutta ilmeisesti se on ollut niin kuitenkin, että lottatytöistä ei niin hirveän paljon ole puhuttu. Heidänkin nimitys tosiaan virallisesti muutettiin sitten tuolla 43, mutta pikkulotista on mun mielestä tämmöisessä perinnetyössä ja tämmöisessä puhuttu sitten myöhemmin. Ja niin jotenkin sillä ei Elisabeth Rehnkään koskaan sanonut, että hän oli Lotta-tyttö, vaan hän on aina sanonut, että hän oli pikkulotta. Että tavallaan se nimitys on kuitenkin ollut sitten semmoinen, mutta joka tapauksessa sen ajatuksena, sen nimenmuutoksen ajatuksena ja ideana oli se, että tytöt sitten tavallaan niin kuin heidän työpanostaan arvostetaan ja nostetaan sitten tällä nimityksellä nimenomaan näiden isompien 5-17-vuotiaiden tyttöjen statusta sitten tällä nimityksellä. Ja todella siis samalla tavalla kuin pojillakin, niin tyttötoiminnassa tämä jäsenmäärä, se kun otti ja kasvoi vaan edelleen, eli lähempänä 50 000 on ollut myöskin tämä pikkulottien tai lottatyttöjen määrä sitten siinä vaiheessa, kun järjestö on lopetettu tai lottojärjestö lopetettiin tai lakkautettiin tai jouduttiin lakkauttamaan, ehkä se on paras sana. No sitten tosiaan tässä päivänselvää sitten oli myöskin se, että tyttöjen niin kuin työmäärä lisääntyi sitten myöskin jatkosodan aikana, koska aikuisilla ja nimenomaan naiset sitten, kun naiset kotirintamalla otti miesten tehtäviä, niin sitten taas tytöt otti näitä naisten tehtäviä paljon. Ja se oli tietysti se, että monilla tytöillä oli kyllä, vanhemmilla lottatytöillä oli kovasti hinkua sitten päästä tähän niin kuin lottakomennukselle ja palvelukseen, ja se oli välillä sitten esimerkiksi tässä pikkulottien omassa lehdessä paljon sitä korostettiin, että tämä tämmöinen, että olet vanhempien apuna ja hoidat pikkusisaruksia ja olet tämmöinen apulainen siellä kotona, niin sekin on isänmaallista työtä ja siinäkin sinä osallistut maanpuolustukseen, että se oli tavallaan, niin kuin tietysti nähtiin sitten semmoisena ehkä niin houkuttelevampana, ainakin isommat tytöt olisi ollut kiinnostuneempia sitten lähteä sinne rintamakomennukselle tai ainakin sitten semmoisiin vähän enemmän selkeämmin puolustuksellisiin töihin kuin sitten se, että kotona hoida pikkusiskoa, niin se ei ehkä välttämättä sitten aina voitu ymmärtää
kovinkaan tärkeäksi, mutta tärkeää se oli ja tosiaan omalta osaltaan auttoi sitä kotirintamatilanetta. No sitten tosiaan tätä kaikkea, mitä tytöt oli tehnyt jo silloin talvisodan aikana, niin se toki sitten jatkui ja laajeni edelleen niin kuin jatkosodan aikana, että oli paljon tosiaan kaikenlaista juurikin näitä invalideja ja kaatuneiden ja sotaorpojen perheiden auttamista ja sitten tosiaan tätä keräystoimintaa oli kaiken näköistä mahdollista ja keruuta ja myöskin sitten sankarihautajaisiin osallistui sekä tytöt että pojat paljon, että on paljon sellaisia kuvia, missä tytöt on sitten laskemassa seppeleitä sankarihautajaisissa, joka sekin on varmaan ollut aika raskasta. No sitten kuitenkin tämä tyttöjen, niin kun tässä pikkulottatoiminnassa oli tämä kasvatus ja kasvattaminen oli koko ajan niin kuin semmoinen asia, että siitä haluttiin kuitenkin ikään kuin pitää kiinni ja se semmoisen niin kuin oikean lottahenkeen ja isänmaallisuuteen kasvattaminen, se oli siellä taustalla kuitenkin koko ajan, johtuen osittain varmasti siitä, että sillä oli opettajat niin vahvasti taustalla, tämän toiminnan taustalla, mutta kuitenkin myöskin sitten se, että näitä naiset oli kuitenkin nuoret naiset semmoisen, sanotaan nyt tarkan katseen alla kuitenkin siinä sotavuosina, niin tavallaan ja se oli niin kuin tärkeää, pidettiin erityisen tärkeänä, että nämä, jotka tulee sitten lottotoimintaan, niin ne on niin kuin sisäistänyt sen lottahengen, koska siis toki sitten varmasti jotakin onkioitakin siellä matkalla oli, että se oli niin kuin semmoinen, että haluttiin sen järjestön maine pitää niin kuin hyvin vahvasti sitten tätä kautta, että nämä uudetkin jäsenet oli niin sanotusti oikealla asialla sitten heti kun järjestöön liittyivät. Mutta tosiaan niin tämä tämmöinen tietyllä lailla samanlainen toimintamalli, että oli näitä työiltoja nimenomaan, niin ne oli kuitenkin sodan aikanakin yritettiin pitää aika samantyylisinä, mitä ne oli ollut silloin rauhan aikanakin. Mutta toki siinä nyt oli sitten paljon tämmöisiä kaikkia niin kuin evakkoperheiden auttamista ja järjestämistä, järjestettiin juhlia ja oli tämmöisiä kummilapsia, jos oli vaikka joku sotaurpo tai joku tämän tyylinen, tai sitten oli ihan nimikkoperheitä, mitä autettiin ja näin. Että tietysti se oli vähän niin kuin vielä laajempaa, mitä se oli rauhan aikana, mutta periaatteessa tavallaan niin kuin se sama malli jatkuu. Ja samaten tosiaan näitä leirejä ja tämmöistä niin kuin sanotaan nyt toimintaa, joka varmaan vähän niin kuin irrotti ajatukset siitä sodasta ja sitten sai niin kuin olla ystävien kanssa samoissa ja oli niin kuin tavallaan jotakin siitä kodin arjesta poikkeavaa kuitenkin, että tavallaan niin kuin tytöille pyrittiin näitä edelleen järjestämään. Mutta kyllä tytötkin sitten jossain määrin tähän puolustustoimintaankin osallistuivat sillä lailla, että tosiaan se, vaikka heidät haluttiin, niin kuin tytöt oli se, joka haluttiin pitää mahdollisimman kauan ja kaukana siitä rintamatoiminnasta, niin kuitenkin tosiaan se tilanne alkoi olla aika kriittinen ja tosiaan sitten vaikka nämä lottajohtajat vastusti melkein viimeiseen asti tätä lottatyttöjen näitä komennuksia, niin ei sitä sitten kuitenkaan voitu ihan loppuun asti pitää kiinni, että tytötkin sitten, jotka oli nimenomaan saanut joku tämmöisen erikoiskoulutuksen, vaikka lääkintälottana tai näin, niin pääsi sitten sinne komennukselle palvelukseen. Ja sitten tämä Helsingin tämmöinen, olette varmaan kuullutkin tämmöisestä valonheitin lotista, tämä on niin kuin semmoinen spesiaali juttu, että tämmöisiä ylioppilaslottia nuoria, jotka opiskeli jotain fysiikkaa tai jotain, niin heitä koulutettiin sitten jonkin verran tämmöiseen tähän Helsingin ilmapuolustusta varten nimenomaan. Ja tämä oli niin kuin ainut joukko, jolle annettiin sitten aseellinen koulutus. Aika pieni joukko, mutta se nyt on aika usein nostettu sitten esille.
No sitten mä oon vähän pohtinut sitä, että kun tosiaan tässä nyt oli aika pitkälle se malli kuitenkin tytöillä ja pojilla, että tytöt teki niitä naisten töitä ja pojat teki miesten töitä, ja siinä oli niin kuin semmoinen tietty semmoinen sukupuoliroolijako heidänkin toiminnassaan, niin kuitenkin sitten olen sitä miettinyt, että jos nämä järjestöt olisi saanut jatkaa, niin olisiko niistä tullut esimerkiksi yksi yhtenäinen järjestö. Ihan niin kuin partiotoimintahan oli sillä tavalla, että siinä oli tyttöpartio, poikapartio, mutta sitten tätä tapahtui vasta 70-luvun alussa, mutta kuitenkin niin kuin sitten perustettiin ihan sellainen yhteinen partio. Että olisiko tämä ollut sitten joku suojeluskunta nuoret tai joku tämän tyylinen. Että se oli niin kuin tietyllä tavalla sellaisia merkkejä tässä jatkosodan aikana, että tämä niin kuin ikään kuin voisi sanoa tasa-arvoistui, tai ainakin tytöt ja pojat alkoivat tehdä paljon enemmän yhteistyötä siinä jatkosodan aikana. Ja tosiaan siitä nyt oli semmoisia, että niin kuin heillä oli paljon keskinäisiä kilpailuja ja keskinäistä toimintaa, ja tekivät yhdessä niin kuin, oli paljon yhteisiä esiintymisiä, ja he oli yhdessä myöskin tässä, minkä mä oon jättänyt tästä luennosta pois, koska aika on rajallinen, niin tämä nuorten talkootoiminta, joka oli siis tosiaan myöskin sodan aikaisten nuorten ihan oli tämä nuorten talkoot liike, niin oli tosiaan nämä tytöt ja pojat oli siinä myöskin hyvin vahvasti mukana ja teki yhdessä töitä siellä, että siinä tavalla sitten ne ikään kuin nämä sukupuoliroolit vähän muuttu, taikka ei ne muuttunut, mutta siis niin kuin eivät olleet niin selkeitä, sanotaan nyt näin. Ja sitten tosiaan tämä, että todella siis se on ihan tutkittuakin juttua, että lottotytöt ja sotilaspojat oli niin kuin aidommin tämmöisiä koko kansan järjestöjä kuin Lottasväär tai suojeluskunnat, johtuen aivan ymmärrettävästi siitä, että heidän elämässään oli tosiaan tämä, heillä ei ollut tätä tiettyä painolastia sieltä 18 vuodelta, eikä myöskään sitten, ja myöskin sitten he niin kuin tämän puolustustaistelun kokivat ja elivät yhdessä, niin se oli niin kuin erilaista heidän kohdallaan. No sitten nämä järjestöt tosiaan, niin kuin tiedetään, niin lakkautettiin tämän välirauhan sopimuksen nojalla syyskuussa 1944, tai siis mä sönkötän nyt tässä, mutta siis tavallaan sen jälkeen, siis sen solmiamisen jälkeen, ja ensiksi tosiaan nämä suojeluskunnat lakkautettiin, ja sitten tietysti sotilaspoikien toiminta siinä samassa meni, ja sitten vähän myöhemmin sama kohtalo oli sitten Lotilla, ja muutenkin toki se ilmapiiri niin kuin sitten jotain välirauhan sopimuksen solmiamisen jälkeen niin kuin alkoi muuttua ja vaan niin kuin nuoria sitten jäi aika nopeasti sitten poiskin siitä toiminnasta, mutta tosiaan, että sotilaspoikia myös tähän asekätkentään sitten osallistu kyllä, että ei se seinään loppunut tietenkään, mutta olivat siis mukana, ei tietenkään sillä järjestönä enää, mutta yksittäisinä henkilöinä. No sitten, mitä sitten tämän toiminnan jälkeen? Kyse oli kuitenkin siis nuoret ihmiset, oli vuosikausia ollut mukana tässä toiminnassa ja kasvanut siihen, ja se oli heille niin kuin semmoinen malli olla ja elää ja toimia ja puolustaa maata, niin mitä sitten näissä monissa haastatteluissa on ollut tosiaan sitä, että se oli toki niin kuin silleen surullista, mutta sitten taas nuoret on semmoisia, että ne niin kuin silleen katsoo sitä elämää kuitenkin eteenpäin, ja samaten kävi sitten näille pikkulotille ja sotilaspojillekin. Että paljon liityttiin sitten partiojärjestön jäsenmäärä nousi vahvasti, ja sitten tosiaan
nuorisoseuratoiminta oli tuohon aikaan hyvin aktiivista, urheiluseurat sai lisää jäseniä ja muutenkin tosiaan niin kuin semmoinen, että jos oli ollut aktiivinen pikkulotta, niin oli varmaan aika helppo sitten olla aktiivinen partiolainen. Tai näin, että se kuitenkin tavallaan. Mutta toki sitten monet jäi syrjäänkin sitten kaikesta harrastustoiminnasta, että tietysti aina sellaisiakin on ja tuli tietysti muuta elämään heilläkin monilla. Ja tämä talkootoiminta tosiaan sitten vielä sodan jälkeen jatkui, että siinä monet oli mukana. Ja ylipäätään sitten se sodan jälkeinen jälleenrakennustyöt, nämä, jotka oli ollut nuorina tässä toiminnassa, niin he olivat kuitenkin kasvamassa ja kasvoivat aikuisiksi ja hankkivat ammattia ja perustivat perheitä ja ajattelivat sitä tulevaisuutta hyvinkin, katselivat sitä hyvinkin silmästä silmään, niin tosiaan se oli Ja sitten toisaalta kunta ja tausta oli se, että oli tämmöinen yhteinen tavoite ollut ja yhdessä oli tehty ja toimittu, niin kyllä se varmasti oli semmoinen merkittävä tekijä sitten tämän jälleenrakennustyön kanssa ja onnistumisessa. Siinä oltiin mukana. Sitten tämä perinnetoiminta tosiaan samalla tavalla kuin lottatoiminnasta ja suojeluskuntatoiminnasta oltiin aika hiljaa sitten siinä sodan jälkeen muutamiakin vuosikymmeniä, niin sen jälkeen sitten kun ilmapiiri vapautui ja muuttui ja maailmanpolitiikka muuttui ja kaikki, niin alettiin sitten myöskin tätä perinnetyötä. Toki siis paljon myöhemmin kuin siis sotaveteraanien toiminta, joka alkoi sitten jo 50-luvulla, mutta kuitenkin tätä perinnetoimintaa aloitettiin sitten oikein todenteolla tuossa 90-luvun alkupuolella ja se on ollut varmasti hyvin merkittävää ja tärkeää monille, jotka on ollut tässä toiminnassa mukana. Että tämmöinen pölinä nyt tässä kohtaa, että meillä on aikaa nyt kysymyksille sitten tässä varmaan jonkun verran.